Nyt ollaan kuule Ruijanpolulla tässä. Tultiin tuolta metsän poikki. Auto jätettiin tuonne Laanilan tienvarteen sinne parkkeisiin. Tultiin tuosta, oikeastaan tästä, missä on tuoltakin voittoa, mutta ojottiin tuosta. Nyt ollaan Ruijanpolulla. Mä oon tämä vanha kulkureitti. Menee tuonne Jäämeren rannalle pohjoiseen. Nyt mennään tänne etelässä. Käydään kahtelemassa noita hienoja kuruja tuossa ahopäitten rinteillä ja pyöräytetään sitä semmonen pikku lenkki jostakin takaisin sitten. Käytä se lämmin vähän, tulee vaikka 14 astetta lämmintä vaan. Tää on hienoa maastaa kyllä tallusta, että tässä on tää polkukin on hieno. Ja tää kivipaasilla merkitty tuolla eteenpäin sitten polku, mutta ei tässä on vielä tämmöisillä vanhoilla merkeillä. Tämmönen löytyi täältä. Joku teini jonkun majan tapasin täällä. Aika pieni. Suoraan vaan. Näin mä luulisin. Mennään tästä vaan tuntumalle. Jaksa tätä karttaa liikkuilla koko aika. Maisema muuttuu vähän tämmöiseksi korkeammaksi. Kurua ja tämmöistä pientä. Niin poikettiin tosta. Täällä toi hiihtoura tossa. Niin tänne menee joku polun pätkä tänne hetken matkaan. Mennään tämän kautta ja mennään takaisin tänne hiihtouralle sitä. Suunnistetaan tästä metän poikki. Olipa hieno paikka. Tämmöinen kartta on merkitty semmoinen hiekka. Kuivuu tietenkin nämä sitten. Tässä ei ole mitään laskuja eikä mitään ojia. Hieno. Oho. Ahopää tuntureille. Tässä menee hiihtoreitti. Rupesi tuulemaan kyllä kovasti.
Ei. Tästä pitää mennä polku tänne kohta tuonne oikealle. Tästä kuru ylittää. Oikealle. Seuraavalle kurulle isommalle. Alapään. Kuuntele ihmistä. Alapään takana isompi kuru. Kuuntele. Moi. Hymy yrittänyt kannattaa. Moi. YouTube-katsojille. Moi. Moi täältä Kekkospuistosta. Me olemme käyneet Kekkospuistossa joka päivä. Joskus kaksi kertaakin päivässä. Jääjärvi. Ollut tässä. Tässä kurkkaamista on aika syvä tää kuru tuossa. Aika hieno. Niin. Se on toinen kuru tässä. Se asuu... No. Sama kokonaan. Kuru tuolla toisella. Nää on hienoja nää kurut. Hyvä. Istumaan vaikka tässä. Eikä nyt sadakkaa enää. Pieni sadekku. No, ihan jäänyt sadekku. No, sitä ei tiedä, miten sinne pääsee sinne kurun pohjalla virtaan, jos on näin jyrkkä. Se on aika jyrkkä, että pääseekö sinne saamaan vettä. Tässä on hyvä vesipohja. Juodaan tässä. Ei täällä varmaan kuin 12. Onko sitäkään? 10. Tulee lämmin taas, kun tuossa tunturi lamppaa. Joo. Lähdemme jatkamaan. Mennään vaan, mennään sitä ylitte, siitä polkua pitkin. Päästään toiselle reunalle. Rumakuru. Toi polku.
Se on varmaan ruuhkainen toi. Kaikki menee rumakkuun sitten. Siellä jäänyt roskaa. No tästä mennään tämän reunaan. No, en mä tiedä minne se menee, mutta ei me tänne. Se menee tonne varmaan Rumakurun suuntaan tuon palkkoon. Ykkösvaelta ja siinä painaa menemään polkua pitkin. En nyt tiedä minne tuo menee, mutta mennään nyt sinne. Suunta on kumminkin sama kuin meillä. Joo. Tää on hienoa tämmöstä tunturikoivua tää. Tässä olisi ollut hyvä taukopaikka. Viimeisen päälle. Ihan turkoos. Tämä oli hieno paikka. Smaragdin vihreä vettä. Tai tuo pohjaa. Siinä on, sen kyllä voi olla 1,5 metriä, 2 metriä. Niin kuin tuommoista turkoosia. Joo. Vähän niin kuin vihreätä tuolla tässä. Tämä on tämmöistä lähiretkeilyä vaan. Tässä on kuljettu paljon. Tässä oli hirveätä lumilippaa talvella tuossa tällä vasemmalla puolella. Se oli paksusti lunta. Dronella kuvasi talvella tuolta noin. Seuraamme tätä puroa. Päästään tuonne polulle. Mistä taas päästään laadilaan?